niin, sieltä tulevat Nortikka ja Suki. Mallu on jäänyt matkasta. Kuinka tällainen on päässyt käymään? Sillä muuta puuhaa. Ai niin, sekin puuttuu kanssa. Niin, ne ovat muualla. Tekemässä asioita. Täällä on jotain koripallojoukkueita ihan pilvin pimein. Tietäisimmekö me asiasta mitään? Siellä on ollut vissiin joku kisasysteemi. Ai kisasysteemi. Täällä tapahtuu taas jännä kuvapolttoretteja. Jännä. Ollaan jännästynyt hiljaa hetki. Mehtä päälle, sano se uusiksi. Mikä? Se ihan hiljaa. Jännittäviä ihmisiä tulee tuolta kadulta vastaan. Yeah. Ei ollut epäjänniä. Ei ole epäjänniä. Vähän näitä normeja, mutta sitten sieltä tulee jotain hyvin jännää. Kukakohan tuo on? Kattokaa, kun on ruma naama. Kauas leikkausta kaivottaisiin.